Hienosti! Hyvä! Noin! Hienosti! Oliko se minkälainen? Tätä on varmaan katsoa. Hei! Nyt täytyy. Ja sitten tuo rakennekin. Hyvä! Irti! Ai mitä? Se on rakennukset. Meidän on oikein se ison koiran. Niin. Seura! Hyvä vapaa! Hieno poika! Hyvä Rikku! Hyvä! Irti! Irti! Seura! Seura! Hyvä vapaa! Noin! Hienosti! Hyvä! Hei! Hyvä! Hyvä oli. Hyvä! Hieno poika! Hyvä! Kyllä tuli vaan hyvää! Noin! Vähän se väänsi persuksen siinä niinku sivuun, mutta Okei. eihän joo. siinä En nyt. tiedä sanooko totta. Heillä on tässäkin vähän kättä siinä. Tuo! Tämä on valmis.